Ja tervehdys kaikille kansalaisille, minä olen tervetuloa Sonic Lost World läpipeluun pariin ja tuota. Sanotaan näin, että tämän jakson ja edellisen jakson välillä on ollut pitkä aika siis näin nauhoitussessiolla, joten mulla ei ole niinku silleen varsinaista hajuu tarinan kannalta, että mitä me ollaan tehty. Tässä teille 10 sekunnin recap. Mutta me ollaan käyty, saavuttiin viime jaksossa kyllä tänne Frozen Factorylle ja käytiin nämä kaksi ekaa zoneja täältä. Ja tässä jaksossa olisi tarkoitus sitten nämä Frozen Factoryt 3 ja 4 käydä lävitse. Tai eiköhän sitten aloiteta nytten zone kolmosesta. Ja suoraan peliin, että ei tuu mitään putskeneakaan. Tää on mukava tämmönen kasinoteemainen paikka ja oliks tässä, että kerätään vähän kolikeita, niin me saadaan jotain kivaa. Joo, mä en tiedä. Ottaaks ne, no mä veikkaan, että noista laaserista ottaa lämäkeä. Tosiaan mä en oo pelannut tätä peliä pitkään aikaa, että jos mä kuseen, niin se johtuu siitä, että niin, tai siis jos mä kuseen, niin se johtuu vaan siitä, että mä en oo pelannut pitkään aikaa. Tuosta otetaan tuommoinen, mikäs? Okei, se on vaan point save. Ja nytten me saadaan pisteitä kolikoiden mukaan. Ei eläimiä tai mitään. Aha! Mitäs tää meni? Pelataan flipperiä, kyllä. Elikkä tuota B:stä Xbox-ohjaimella me lähtee liikkeelle ja mitä? Kiva, kun mulla saa mun tietokoneen tuo näyttö justiin, niin mä en nähnyt, että mitä täällä tapahtui. Mä en tiedä, mitä mun pitää tää... Että niin kun mä kuolin tossa äsken. Kiitos tästä. Pitääkö mun pitää päästä tonne? Mulla ei ole tästäkään tästä mitään muistikuvaa, kun mä tätä vuonna 2015 pelasi. Joo. Tonne piti päästä. Sitten mennään eteenpäin. Oo, tässä on vähän tämmöstä throwbackia vanhoihin Sonic-peleihin. Tää taisi olla, tää on nimenomaan kakkosesta nämä jutut. Mennäpä sinne. Noi, ai siellä olisi ollut, kun tähän menee, niin punainen rinkula, mä haluan sen! No niin, nyt me saatiin sen. Yes. Sit mennään. By the way, ihan mahtava palata pelaamaan tätä peliä pitkästä aikaa, kun ei ole tosiaan moneen kuukauteen pelannut. Että tää on vaan niin hyvän näköinen peli, mutta älkää huoliko, tässä tulee vielä semmoista hevon paskaa, mitä ei voinut muistaakseni tappaa tolla. Annetaan se olla ja mennään eteenpäin. Joo! Tämän ja edellisen session välillä on tapahtunut kaikenlaista. Kuten esimerkiksi, nyt mennään vähän niinku NS-ajankohtaisiin. Tai semmosiin, että vaikka mä haluan pitää videot tavallaan ajattomina, niin mä haluan tästä, ai vittu, mä haluan tästä puhua. Elikkä tuli uudet Sonic-pelit ilmesty. Tuossa tai ilmoitettiin, Sega Sonic-tiimiltä tuli ilmo, että hei, me ollaan tekemässä Sonic Maniaa. Ja sitten me ollaan tekemässä uutta Generationsia periaatteessa, tai niinku uutta projektia, mikä sisältää myös ton vanhan Sonicin. Voi vittu, siinä on aikaraja. Ekaa kertaa kusen niin pahasti, että näen, että tuossa on aikaraja. Sehän meni hyvin. Ei päässyt bonuspeliin. Tää varo, ettei tuu sähkäriä. Niin, tuli uudet Sonic-pelit tässä. Jonkun aikaa sitten
ilmoitettu ja on henkilökohtaisesti olen aika innoissani aiheesta. Sonic Mania en niinkään, mutta tämä mitä minä nyt sanon Generations 2 vielä tässä vaiheessa, kun sieltä tulee virallinen nimi. Vaikka siinä on Joint Resistance tai jotain, niin olen innoissani siitä, että tulen todennäköisesti senkin sitten hankkimaan ja pelaamaan, kun siitä tulee tietoa ja varmaan NX:llä mahdollisesti. Että homma on Nintendo NX:nkin siihen mennessä. Hey, who's that behind you? Joo. Saan lisärin tuosta yhdestä tehtävästä. No. Voisin heittää vaikka ton speed boostin pois. Noin. Niihin pääs tästä näin, niin en mä halua käy. Ei kun niin, mun pitää käyttää ne kentis, mä en voi vielä ottaa niitä. Wait! Mut puuttuu noin 20 örvelöä, että mä pääsen Mäpäs menen tänne kenttään uudestaan ja palataan hetken päästä. It was at this moment he knew. He fucked up. Day 2. Minkä? Mä haluan pois täältä! Mä en tiedä mitä kauan mä oon ollut täällä. Joo vittu. Mä oon varmaan tää Sonic! Okei. Onks mä nyt niinku tämmöisessä limbossa? Sonic! Sonic! Pois täältä! Onko ne vittu ees testannut, että tää toimii näin? Pitääkö oikeesti tiltata tää homma? Onks mä tiltata tää flipperipöyvä? Please! Anna mun mähteä! Voi vittu! Mä en osaa, että mä oikeesti jumalauta jään kiinni ja joudun restauttaa peliin ton takia. Herra jumala! Ja nyt mä odottaa alusta. Voi vittu! Day 3. Ei paskaa, mene! Miksi sinä menit sinne? Ja täällä on siis, täällä on vaan punainen rinkula. Tää on ihan liian iso vaiva yhden vitun rinkulan takia. Ja minä oon pelannut vittu sitä Windows, oliks se nyt minkä versio mukana tuli se flipperi, minä oon sitä pelannut lapsena ja minä osaan kyllä flipperipeen, mut herran vittu tää on perseestä. Tää ei sovi, siis niinku hyvin simuloitu ja siltä rataa, mut herran vittu nyt. Onneksi tää on sen tää, että tuolta keskeltä ei voi enää puota, mutta sitten kun toi pieni rako, mistä voi vielä pudota, niin ei vittu oikeesti. Nyt! Ei. No ainakin mä voin saa paljon lisäreitä, että mä en ainakaan niinku game overrattu täältä, come on! Ja taas. Day 4. Eikä! Ei! Oho! Kiitos! Hyvä! Herra jumala oikeesti. Jes, mä sain sen väärän, mitä mä tarttiin. Se vitun flipperikohta, mihin mä jäin kiinni varmaan vittu 10 minuutiksi. Herra jumala, mitä paskaa!
Se yhden punaisen rinkulan takia ehkä pikkasen liian iso vaiva. Niinku se flipperi, en puhu sulle omat saa. Joo. Tuon perseen jälkeen mennään sun neloselle. Move it or lose it, snow cone. The last time we met, you ruined my nail art. Now I have to reapply a whole new coat. Oh my gosh, are you serious? Mm-hmm. I am so, so sorry. Oh, well, in that case... Oh no, what I meant to say is, I'm so sorry that you have nothing more important to do in life. What? Oh, you're gonna pay for that! As soon as my nails dry. Osoitan tuon Sonicin viimeisimmän kommentin eräälle hurmaavalle massadistikettiölle. Hän on varmaan hyvin iloinen aikanaan, jos hän on vielä silloin vauhissa, kun hän tämän näkee. Ja kyllä me luistelemme nytten. Elikkä mä voisin yrittää ton punaisen rinkulan. Toisin sanoen, Sonicillahan ei siis kannata juoksunappi pohjassa mennä, kun luistelee, koska sitten hän tekee tommosia piruetteja ja siitä seuraa syöpää. Ja musta sitten tämä kenttä on erittäin perseestä. Joo, saatiin tosta lisäri. Mutta mä muistasin, että tää kenttä on aika perseestä ja tässä niinku tässä kentässä täytyy älytä, että milloin tehdä toi tommonen niinku milloin mennä juoksunappi pohjassa ja milloin ei. No nyt on lunta, se on hyvä. Au, se heitti mua pommilla. Tylsä. Tässä on taas ihan hieno musiikki tässä kentässä. Tää sopii tähän alueeseen. Mä menen suosiolla täältä. Apua. Niin joo, tuo kusiaine paskoo tuota alustaa. Ui. Aha, se lyö munua, jos minä yritän siihen iskeä. Ai vittu. Joo, ehkä mä menen suosilla täältä alta. Kuitenkin mä missaan ainakin... Au. Kylsimys. Missaan kapselin, mikä ei oo hyvä juttu. Missaan nämä ihan vitusti muutakin. Siellä olisi lisääri ollut. Apua. Yes. Mä en oikeesti siis... Mä oon... Siis kun tässä... Monesti ihmiset on sanonut... Tai mitä tästä pelistä sanotaan, on nää, että nää Deadly Six, niin ne on niinku jotain ihan helvetin hulluja stereotypioita. Että esimerkiksi niinku tämäkin on... Tämä meidän... Mä en nyt hänen nimeään tiedä, mutta sen näette varmaan huudulla. Sitten aikanaan, kun päästään siihen boss fightiinkin. Niin... Okei, mä päätin hypätä kuiluun. Siis tietenkin tässä taas, että mun pitäis opetella nää nimet ennen kuin mä rupeen jaksoja tekee, että mä niinku tiedän kenestä mä puhun. Mutta hyvästi teille. Joo. Niin tämäkin on periaatteessa vaan semmonen stereotypinen tyypillinen niinku kuvaus naisesta. Mikä niinku minua harmittaa miessukupuolen edustajana. Tuollaiset naiset eivät nimittäin kiinnosta minua. Tuollaiset turhamaiset huorat, suoraan sanoen, eivät kiinnosta minua. Tuollaiset vinku-intiaanit. Että voi ei, viimeksi kun me tavattiin, niin sä paskoit mun... mun kynsilläkään, että nyt mun täytyy laittaa uudet kynsilläkään. No vittu nyt oikeesti. Siinä tapauksessa mä kyllä vastaan ihan niinku tuo Sonicki, että... Kyllä sulla on vittu mitään parempaa tekemistä elämässä kuin tuo. No niin, se meni hyvin. Okei. Okay. Tuo jännä, että tuolla mennään tämmöseen selkeästi... Opua. Siis niinku tämmöseen teolliseen... maisemaan. Öljy... Niin, no eikös siellä... pohjoisessa, missä on kylmää ja ankeaa, niin eikös siellä jossain Islannissakin... suunnilleen öljyä pohjalle, en mä tiedä, mä saat olla väärässä. Saatte huutaa kommenteissa, jos... Oho, no! Sinne rusentui Sonic. Hänen kikkelinsä. Välillä nää 2D-ssä nää kontrollit tuntuu kusevan, mutta...
Ei silleen liian usein. Ja nytkin mun täytyy tosiaan vaan olla vaholainen. Noin. Tänne. Itse asiassa mä menen, tuolla näkyy selkeästi tommonen gappi, mihin mä voin mennä. Noniin, sieltä saatiin lisää, hei. Tuosta mennään noin läpi. Hetkinen. Eikös mä voi... Joo, mä voin hoikkua tässä. Tuot sais punaisen rinkulla, jos mä olisin oikein hullu, mut mä en lähde yrittämään. Se checkpointti on ollut niin pitkään aikaa, että turha lähtee yrittää. By the way, mä voisin tehdä näin. Mä käytän nää itemit täältä. Mä en näe tarvii. Sieltä mä tajan laittaa vasta bossiin. Et tosiaan, jos painaa tota, mäkin painan niinku ohjaimessa tota tattia pohjaa, oikeaa tattia pohjaa, niin sit sä avaa ton valikon, missä mä voin valkata noin itemit. Okei. Okay. Tää vähän varo, mihin menee. Jes, sit eteenpäin. Tää on vähän slope on nyt tämmönen vähän hankalampi ihan vaan sen takia, että tää on tosiaan jäällä. Ja edelleen painotan hyvin paljon sitä, että kannattaa katsoa, että milloin juoksunappi pohjassa menee ja milloin niinku ihan vaan menee tälleen normitasoloikkamoodissa. Ja sitten taas mennään sisälle tehtaaseen. Aivan. Tässä käytetään näitä plattareita nousemiseen. Tää tippuu jostain meidän niskaamme rinkuloita, jee! Se on vaan rupee kohta pilottaa piikkipallo, jos me yhtään tunnetaan tätä peliä. Ai kun se tää on tämmönen kiva kaveri. Sillä on piikkipohja kyllä, mutta... Tuonne mä voisin haluta. Niin jo tuonnekin itse asiassa. No. Noin. Mä voisin itse asiassa käydä sitä... Joo, mä menen tänne. Ja sitten mä otan tämän täältä, koska mä voisin ottaa ton punaisen rinkulan tosiaan. Se on tossa tolleen hollilla mukavasti. Tää on vähän kans tuntuu silleen pikkasen. Onhan tää monissa muissa peleissä ollut varmasti jo ennen tätä Sonic Lost Worldia. Ja ennen Mario Galaxia, mistä mä myös nyt sanoin, että on Mario Galaxista tämä mekaniikka, että... Niinku juostaan tämmösen ruuvin päälle ja se niinku sitten liikkuu. Au. Joo. Ja sitten eteenpäin. Päästään ulos täältä. Taitaan kohta päästä sinne itse bossiin. Ainakin tuosta päätelle. Aha! Aha! Melkein. Okei. Okay. Nyt pitää, nyt tähätään. Hui, se kävi lähellä, mutta me saatiin se. Niin, me saimme sen! Hui! Hauskaa! Mäkihyppyä! Lennä siilin Sonic. Ja sitten tykki. Enkö mukaan löysi? No siis, au. Naisen lyöminen on... Sen tiedä, että... Joo, naista en löys, mut huora on eri asia. What? Joo, ehkä mun pitäisi ottaa tuota tehostettua lyö, mutta tää on loppujen lopuksi aika easy biisi. Okei. Okay. Au. Jaa. Mä olin aluksi silleen, no ei, nyt yhtäkkiä tää vaikeutu, mutta ei. Peli päätti olla siis... No ainakaan tota ei tarvinnut kauaa kuunnella, herranjumala. I'm getting tired of lugging your head around, pal, so I made you a snowbot body. I can't feel my legs! Truly, your robots are a reflection of your genius, Dr. Eggman. But this does give me an idea.
I think I know a way to cause the lost hex to implode using null gravity effects. We could destroy the Zeti in one quick stroke. And exterminate every living thing around them. Are you out of your mind? Of course, there'd be some collateral damage, but... Collateral damage? What kind of monster... Tails! I'm sorry. I suddenly felt very mean. Not the best idea to put the dimwit's head on a battle bot. In hindsight, I gotta agree with you, Doc. Thanks for the save. Can you get off me now? I can't figure you out. One second you're contemplating genocide, and the next you're saving one of your worst enemies. I'm a complicated guy. And you? What were you thinking, Tails? You could have gotten yourself killed. I was just trying to help. Okei. Tän pelin dialogit välillä on ihan, suoraan sanoen, perseestä. Että tuota, niinku just tuokin, että mä vähän yritin näyttää. Niin ei vois päin. Mutta joo, meillä avautui seuraava alue, joka on Silent Forest, eli hiljainen metiikkö, ja täällä meitä taas odottaa sitten neljä ihanaa uutta kenttää, ja viimeiseen tarvitaan 1 400, me ollaan jo kohta enää 200 vailla siihen, mutta tosiaan me palataan ensi kerralla Sonic Lost Worldin parissa, niin mennään tuonne hiljaiseen metsään, ja meitä ekassa kenttässä näyttää se kotka-upgrade odottavan, ja täällä tulee sitten tämän maailman pomo-hahmona siis häirii tuota erittäin mielenkiintoinen kaveri, oikeastaan hyvin ärsyttävä stereotypia taas, mutta tuota siitä sitten taas ensi kerralla. Minä olin James ja me palaamme ensi kerralla, se on morjesta!